Morjesta, morjesta, tervetuloa koeajamaan vuoden 2007 Fiat 500 Italia. Tämä auto on tosiaan varustettu 1.2-litrasella 69 hevosvoimaisella 102 Nm tuottavalla bensamoottorilla. 0-100 menee noin 12 sekuntia huippunopeuden ollessa 160 km tunnissa. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan tuo auto. Kerrotaan lisää tuossa ajaessa. Auto on tosiaan vuoden 2007 Fiat 500 sen uusi tuleminen. Tapahtui tasa 50 vuotta siitä, kun ensimmäinen Fiat 500 julkaistiin. Siitä, kun Fiat 500 ilmoitettiin, että uusi malli tulee, niin tasa 500 päivää siitä ensimmäinen malli laitettiin myyntiin. Ensimmäistä Fiatia myytiin vuodesta 1957 vuoteen 1975. Tämä Fiat 500, millä nyt ajetaan, niin tämä on vieläkin tuotannossa. Vuodesta 2007 on valmistettu. Vuonna 2007, kun tämä Fiat 500 tuli markkinoille uudestaan, tämä valittiin samana vuonna vuoden autoksi Euroopassa. Fiat on onnistunut aika hyvin säilyttää, vai onhan Fiat 500 sen luukin tässä uudessakin Fiat 500:ssa. Tästä tunnistaa heti, että tämä on Fiat 500. Ja että se pohjautuu siihen vanhaan 500:een. Valinnanvaraa tässä Fiatissa on aika hyvin, että löytyy erilaisia versioita 500:sta. Löytyy Fiat 500C, jossa on rattikatto. Löytyy tämä kovakattoinen versio. Sitten löytyy aparahtiversio, missä on vähän enemmän potkua. Ja löytyy sitten vielä semmonen ihan spessu versio. 695 triportetu Ferrari, jossa on 132 kilowattia potkua. Se rupeaa olemaan varmasti tämmöiseen koppiin jo ihan riittävästi. Ferrari-version hinta on kyllä lähtenyt hanskasta. Se maksaa 69 900, mikä on Fiat 500 aivan liikaa. Ottaen huomioon, että sillä ei kuitenkaan mitään tekemistä Ferrarin kanssa. Siellä ei ole Ferrarin moottori, siellä on 1.4 Fiatin kone. Verot tässä Fiatissa on vuoteen 183 euroa, mikä ei sinällään ole ihan hirveä. Kaupunkivauhteihin toi 69 hevosvoimainen moottori riittää oikein hyvin. Ei tää tietenkään mikään tykki ole, mutta ei tätä 1.2 ole kyllä semmoiseksi suunniteltukaan. Olisi mielenkiintoinen päästä kokeilemaan se aparahtiversio. Mä en ole semmoisella vielä päässyt ajamaan, mutta siinä on ainakin alusta muutettu. Leveämmät lokasuojan kaaret, isommat renkaat ja tosiaan se 1.4 kone, missä on sitä potkua sitten pikkasen paremmin. Siinä aparahtiversiossa on tosiaan 140 hevosvoimaa. Ja se varmasti tämmöisessä kopissa jo tuntuu, että nyt mennään. Saati sitten millainen se 695 Ferrari on. Se rupeaa olemaan varmaan jo aikamoinen mini. 132 kilowattia. Kaupunkikulutus tässä Fiatissa on 6.4 litraa, maantiekulutus 4.3 litraa ja yhdistetty kulutus 5.1 litraa. Fiat on suunnitellut tämän 500 Fordin kanssa yhteistyössä ja tässä Fiatissa on sama perusrakenne kuin Ford Kaassa. Mutta keskitytäänpä nyt enemmän tähän, että minkälainen tämä auto ajaa. Vaihekeppi on tosi hyvällä kohtaa, se on tossa niinku just sopivasti kädelle saatavilla. Ratti on tommonen, no itse asiassa aika käteen sopii, vähän se on ison oloinen toisaalta, mutta se on aika hyvä. Mittaristo on ehkä hiukan epäselkeä, että siitä joutuu vähän hakemaan mitä haluaa, mutta tuohonkin tottuu kyllä. Ilmastointi aktivoituu, kun tää menee poispäin, kun painetaan puhaltimen nopeuden säädintä. Ihan perus kylmälämmin systeemit, ei ole mitään automaatti-ilmastointia tässä versiossa. Sitten löytyy täältä tämmönen City-nappi, joka tekee ohjauksesta aika löysän näköjään. Mutta kai tuo jossain ihan parkkipaikalla voisi ihan kätevä systeemi olla. Tästä vaikka vasemmalle.
äkkiseltään tuntuu, että tää perus Fiat 500 jo tuntuu aika hyvin pysyvän tiessä. Oikeastaan aina mistä loppuu, niin penkeistä loppuu sivuttaistuki kesken. Aparahti voi olla melkoinen menemään, jos siinä on vielä vähän parempi alusta, vähän leveämmät renkaat, niin se saattaa pysyä tiessä aika hyvin. Yksi syy, minkä takia mä rakastan kevyitä autoja, on tää tosiaan ajettavuus. Raskas auto, tommonen seitensarilainen, mikä mullakin on, niin sille joutuu ottaa vähän silleen hiljempaa noihin mutkiin. Tai silleen se on niin painava auto, että se vähän niinku puskee sinne mutkiin silleen. Tämmönen pieni auto, niin tällä voi vetää ihan miljoonaa mutkia ja se vaan menee. Tässä autossa ei kyllä ihan hirveästi mitään ihmeellistä ole. Hyvä ajettava. Kätevä pieni. Ihan äärimmäisen kingi jossakin parkkipaikoilla. Kyllä vähän painaa kaasua. Aika ripeästi menee tuonne 60. Jos autoa voi kuvailla sanalla freessi, niin tää on kyllä sellainen. Jos tosiaan tämmösen itelleni ottaisin, ja mä oon joskus ihan miettinyt tosissani, että mä voisin haluta tämmösen itelleni, niin se pitäisi olla kyllä 500C, eli se rattikattoversio. Ja sillä sinisellä värillä se on liikaa hyvän näköinen. Sillä sinisellä metallivärillä vielä, niin se olisi liikaa lailla bueno. Ellei sitten justiinsa menisi siihen, että ostaisi aparahti. Siinä tapauksessa se olisi joko valkoinen tai musta. Pienempää tupaa ja 40 lähdettiin kiihdyttää. 80 kakkosella kolmonen tupaa. Satane neloselle. No kyllähän täällä tää on satanen vauhtia. Kyllähän tää nyt huomaa, että on pieni auto. Pikkasen vois toivoa ehkä lisää äänieristeitä, mutta ei tää kuitenkaan pieneksi autoksi ole mikään mahdoton. Satasenkin nopeudessa tää on ihan hyvä ajaa vielä. Tää ei tärise eikä mitään niinku... Tää ei tärise eikä tunnu mitenkään hirveeltä. Tää ei tunnu, että ajaa liian lujaa. Ajetaan tänne Prismon parkkihalliin tällä autolla. Katsotaan, miltä tää oikein tuntuu. Luultavastihan tää on ihan kuin kotonaansa täällä. Ihan niinku... Se on niinku ruudussa ihan niinku mitenkä päin vaan. Äärettömän helppo. Peilistäkin näkee hyvin peruuttaa. Noin. Ja auton mitat on helppo hallita. Hyvä oloinen paketti. No niin, nyt rupeaa olemaan Fiatia ajettu, ihmetelty. Ja oikein kätevä kaupunkiautohan se oli. Itse tykkäsin kyllä tosi paljon siitä. Äärettömän hyvä alusta, pystyy menee mutkia aika lujaa. Tämmöstä saisi rakennettua varmaan aika mielenkiintoisen rata-auto. Ja niin kuin yleensäkin, nyt katsotaan vakuutukset tähän autoon meikäläisen tiedoilla. Että mitäpä ne maksaa. Liikennevakuutus 192,24 euroa. Osakasko- ja liikennevakuutus 276,61. Täyskasko- ja liikennevakuutus 497 euroa ja 77 senttiä. Vakuutukset on tosiaan laskettu minun tiedoilla, eli 27-vuotias mies Espoosta. Peräkonttiakin täältä pikkasen löytyy. Sinne mahtuu justiinsa pari reppua, kaljakori tai mitä nyt tänne tarvii saada mahtumaankaan. Ja tässä on maailman pieni hattuhylly. On kyllä siisti. Täytyy kyllä myöntää, että vähän tommonen 500 kuume heräs. Tämmönen olisi ihan kätevä pikkuauto, vaikka talveksi. Tai sitten jos se olisi tosiaan aparahti,
tai sitten se 500C, eli siinä on se rättikatto, niin se on ihan hauska. Mut joo, eiköhän rupee olemaan Fiatti koettu. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit, ja ota kanava tilaukseen, niin näet mitä tehdään ensi kerralla. Se on morjes!